Nyt mä näytän sulle yhden tärkeimmistä virkkaussilmukoista, jota sä tuut tarvimaan, jos sä haluat oppia tekemään esimerkiksi pehmolelui, pipoi tai vaikka isoäidineliöitä. Ja tää silmukka on siis Magic Ring eli taikarengas. Ja tää on siis tapa aloittaa virkkaamaan ympyrää niin, että sinne keskelle ei jää semmoista pientä koloa. Aloita virkkaan ihan normaalisti aloitussilmukkaa, mutta tässä jätä se tälleen tosi löysäksi, eli älä kiristä sitä juuri ollenkaan missään vaiheessa. Sitten työnnä sun koukku tuolta silmukasta ja kiristä toi keräänytyksessä oleva langanpää, mutta älä sitä aloitussilmukkaa. Ja nyt alat tekemään ketjusilmukoita. Tässä mä teen vaan yhden ketjusilmukan, koska nyt mä alan tekemään kiinteitä silmukoita. Ja ne kiinteät silmukat tehdään tänne aloitussilmukan sisälle. Eli kaikki noista kiinteistä silmukoista tulee tonne aloitussilmukan sisälle. Ja kiinteissä silmukoissa mä yleensä teen about 6-8 silmukkaa tonne renkaaseen. Sitten kun sulla on tää haluttu määrä silmukoita tuolla, niin sitten saatat tosta lyhyestä langapäästä kiinni ja sit vaan vedät. Ja näin se kiristyy. Sitten tee vielä piilosilmukka tohon ketjusilmukkaan, jonka sä teit alussa. Ja näin sä suljet tän renkaan. Ja sitten sä voit lähteä tekemään tosta toista riviä. Voit joko lähteä suoraan tai sitten kääntää työtä, niin siitä tulee vähän erinäköinen. Sitten mä näytän vielä saman pylvässilmukoilla. Eli pylväitä tehdään esimerkiksi just siinä isoäidineliössä. Niin tässä tee alussa 2 ketjusilmukkaa ja sitten pylväitä tonne ympyrän keskelle. Eli muuten ihan sama, mutta silmukka on vaan eri. Ja sitten näitä mä teen yleensä silleen ehkä 12-16 tonne renkaaseen. Ja sitten taas vaan otetaan tosta langan päästä kiinni ja sitten kiristetään. Niin sitten tuo ympyrä sulkeutuu. Ja sitten taas voi vielä sulkea ton ympyrän sillä, että tekee yhden piilosilmukan siihen toiseen niistä ketjusilmukoista, jota teit alussa. Sitten toista riviä voi lähteä tekemään sillä, että tekee taas 2 ketjusilmukkaa ja sitten lähtee tekemään pylväitä lisää. Ja sitten voi lisäillä tietenkin noita silmukoita ihan sen mukaan, että mitä on tekemässä. Ja mä itse tykkään aina kääntää tota työtä rivien välissä, koska sitten toi saumakohta pysyy aina siinä samassa kohdassa. Että jos sä et kääntäisi työtä, niin sitten se saumakohta menisi aina silleen kiertyen.